Tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen Unkarin Hungaroringiltä. Hetken kuluttua käynnistyy tämän kauden 6. GP2 aikaa jo. Ja tämä viikonloppu tietysti jälleen ratkaisevassa roolissa, mutta tiukkaa on taistelu tuolla sarjan kärjessä. Viime viikonlopun jälkeen, eli tuon Saksan viikonlopun jälkeen, Nico Hülkenberg kotiyleisön edessä nousi sarjan kärkeen ottamalla lauantaina puhtaan pelin, eli paalupaikalta voittoon ja kisan nopein kierros. Siitä vielä 1.13 pinnaa Nico Hülkenbergille. Ja sitten hyvä päivä oli myöskin tuo sunnuntaipäivä, sieltä 7 pinnaa, eli Hülkenberg todella loistavassa vireessä, ja se nosti hänet 46 pisteeseen ja sarjan kärkeen 4 pinnaa Roman Grosjeanin edelle. Vitali Petrov on vain pisteen päässä Roman Grosjeanista, eli siinä on käytännössä ne 3 kuljettajaa, jotka taistelevat ainakin nyt tällä hetkellä GP2:n mestaruudesta. Pastor Maldonado on sarjan 4. kasassa 26 pinnaa, sitten Lucas di Grassi, Andy Schuber, Jerome de Ambrosio, Alberto Valerio, Luca Filippi ja Javier Villa on tuolla kymppipaikalla. Ja tässä nähdään tosiaan tuo pistetilanne sitten pyörimässä myöskin ruudussa. Ja tänään tosiaan GP2 ovat tuttuun tyyliin ajaneet 1.5 tunnin vapaan harjoituksen, ja sen nopein oli Lucas di Grassi 40 erolla Vitali Petrovin, Javier Villa 3, Roman Grosjean 4, Alvaro Parente 5 ja Pastor Maldonado 6, Davide Valsecchi 7, Filippi 8, Mortara 9 ja Nico Hülkenberg, sarjan kärkimies, vapaissa harjoituksissa vasta 10. nopein 1.1 sekuntia kärkeä perässä. Ja Jyrki Järvilehto ystävällisesti jäi kaverikseni tänne koppiin, joka on seurannut myöskin koko kauden tiiviisti tätä GP2-hommaa ja on kyllä aika hyvin hajulla siitä, missä mennään, mutta tiukka vääntö on, joka tuolla kärjessä. No, tosi tiukka, ja sehän oli tietysti alkukaudesta niin aika semmoista Roman Grosjeanin juhlaa, että pisteitä tuli paljon jokaisessa kisassa ja hyviä kisoja, mutta sen jälkeen on tullut semmoinen pieni notkahdus, ja varsinkin justiin Monakossa niin tuli aika iso kolarikin vielä ja kaiteista yli melkein, ja siellä tapahtui vähän kaikenlaista, ja tietysti toi Vitali Petrovin aikamoinen nousu tuossa yhdessä vaiheessa sitten, että yhtäkkiä löytyi vauhtia miehelle paljon lisää ja hyviä tuloksia. Ja tietysti se toi kärki on justiin todella tiukka tällä hetkellä. Ja sitten vielä toi Nico Hülkenbergin yllättävä nousu. Sanotaan, että ehkä Saksassa niin Nürburgringillä justiin niin noi kummatkin voitot ja aikamoinen pisteiden keräys siellä niin nosti miestä ylöspäin. Tänään oli vähän vaikeampi päivä niin Nico Hülkenbergillä sitten harjoituksessa, että vasta 10. nopein ja se oli kuitenkin Lucas di Grassi oli nopea aika paljonkin. Siinä oli 40 eroa Vitali Petroviin. Ja se tuo sitten aika paljon mielenkiintoa tähän aikaan jo tietysti, että mikä tulee olemaan sitten tuo lähtöjärjestys. Ihan samahan se on tässäkin kuin Formula 1, että kyllä tuo paalupaikka täällä merkkaa tosi paljon, että kärkeä pitää päästä aikaan jossa, että silloin pystyy hallitsemaan tuota kisaa ja voittamaan niitä, että ohittaminen on täällä todella vaikeaa. Niin on Formula 1, kun on näillä GP2-sillakin. Sittenhän siinä on toi, että siellä on kuitenkin noita haasteja aika paljon. Ja toisekseen, mitä täytyy muistaa, että tässä on kuitenkin semmoisia nimiä aika paljon, kun ensi vuonna tulee uusia Formula 1-tiimejä. Ja niin kuin tänäkin viikonloppuna saatiin jo tuonne Toro Rosson tiimiin uusi kuljettaja, espanjalainen, niin se justi osoittaa sen, että siellä on paikkoja avoina ja sinne tulee lisää ensi vuodeksi niitä paikkoja. Että tässä on kuitenkin semmoinen sarja, missä on kavereita, ketkä on kykeneviä hyvinkin ajamaan Formula 1, ja niitä on aika iso kasa tässä näin, että ketkä saa sitten semmoisen mahdollisuuden ja löytää sen oikein ajatuksen ja muun, että pääsee ensi vuonna sitten Formula 1. Nico Hülkenberg tosiaan keräsi tuolta kotiyleisön edestä 20 pistettä, kun Roman Grosjeanille viikonlopun saldoksi tuli 2 pinnaa, niin ei se tietysti ihme, että toi piste etumatka vähän kaventuu, ja tietysti merkille pantava, kun pitkä sarja on kyseessä, 20 starttia kaiken kaikkiaan ajetaan, niin kyllä tässä tasaisuuskin on valttia. Nico Hülkenbergillä on ainoastaan tuo kauden avausviikonloppu mennyt täysin penkin alle, sieltä hän ei ole kerännyt pisteen pistettä, eli 2-0 suoritusta, kun Roman Grosjeanilla niitä on kuitenkin 4 tyhjää ruutua, eli 4 kisaa pisteitä. Vitali Petrov 3 jäänyt ilman pisteitä. Pastor Maldonado 4. 2 kertaa jäänyt ilman pisteitä. Ainoastaan no Saksan viikonloppu oli sellainen, mistä ei tullut pinnoja. Joo, Pastor Maldonado, se on
todella nopea kuski ja tälläkin hetkellä ihan ansaitusti kyllä tuolla neljänneen paikalla mestaruudessa. Siinä on kyllä kova luu takana Lukas Di Grassi, ketä mä pidän yhtenä ehdottomasti parhaana näistä GP2-kuskeista ja nopeena, mutta ehkä vähän väärä tiimi, uusi tiimi ja ei oikein sillä lailla niinku ole saanut sitä autoa kulkemaan joka paikassa siihen tyyliin, mitä se pitäisi kulkea. Että kyllä Lukas Di Grassi pitäisi olla lähempänä kärkitaistelua ehdottomasti tällä hetkellä. Mutta siinä on kuitenkin vielä parannettavaa paljon ja Lukas Di Grassi on brasilialainen, ikä 24 vuotta ja 64 starttia jo aloitettu, osallistumisia 65 ja 64 startattuja, voittoja on 5 ja palkintopaikkoja jopa 15 paikkaa. Että kyllä siellä niinku, kyllä kaverilla on aika paljon merittiä tuolta luokasta ja kuitenkin ikä on semmoinen, että nyt pitäisi pikkuhiljaa kyllä nousta eteenpäin. Että tuo 24 rupeaa olemaan semmoinen aika kriittinen ikäikävä kyllä nykypäivänä jo siihen, että päästäänkö Formula 1 vai ei. Kun puhutaan näistä nuorista kavereista, kun Haimekin on 19-vuotias ja nuorin Formula 1-kuski tänä viikonloppuna, niin se laittaa monasti ajattelemaan näitä kavereita, vaikka nekin on nuoria 24-vuotiaita, niin ne ajattelee, että vitsi, me ollaan nyt jäljessä pahasti tässä junassa. Kyllä, se on pitää paikkansa, kun aikaa jo on sitten käynnissä ja kello käy Pastor Maldonadolle, eli pelin henki on se, että puoli tuntia on aikaa ja tietysti keltaiset liput aina ovat vaarana näissä aika-ajoissa, niinpä tuo nopea kierros pitää kyllä, tai semmoinen varma kierros kannattaa kyllä aika nopeasti tähän alkuun ajaa, kun ei koskaan tiedä mitä tapahtuu ja sitten sen jälkeen jäädä katselemaan tuota aikaa jo loppuosalle, että missä semmoinen sopiva hyvä väli on ja pari sarjaa renkaita siinä ainakin ajetaan. Ja saadaan sitä kumia, tämän sarjan renkaiden kumia tuohon radan pintaan, mikä sitten ihan varmasti aikaa jo lopussa auttaa vähän parempaa pitoa ja saadaan noita renkaita paremmin toimimaan. Tuskin tässä nyt sääolosuhteiden puolesta kauhean suurta eroa tulee olemaan. Radan lämpötila on aloitushetkellä 43 astetta ja ilma 29 astetta. Tuskin ne paljon siitä tulee tippumaan. Joo, ei näytä siltä. Kyllä täällä ainakin tarkenee tuulta. Tuuli koko ajan on päivän mittaan tuulevoimakkuus pudonnut ja nyt sitä on noin 4,8 metriä sekunnissa. Vielä toistaiseksi ei kenelläkään ole aikaa, mutta ihan kohta alkaa sitten täysin rähinä tuossa tulosmonitorissa. Pastor Maldonado tulee kuitenkin sisään. Heti ensimmäiset kierrokset. Joo, ei aja aika kierrosta. Ja uudet renkaat laitetaan alle nyt. Siellä on aikamoinen ruuhka tällä hetkellä. Tuossa ei ole niin kenelläkään mitään mahdollisuutta ajaa kunnon kierrosta. Alberto Valerino, 31.426, se on kärkiaika toistaiseksi, mutta vilkaistaanpa tuosta vapaiden harjoitusten aikoja, minkälaisia nopeimmillaan mentiin. 28.261, eli ollaan vielä hyvin kaukana vapaiden harjoitustakin ajasta, mutta Valerio Kobayashi, Diego Nunes, Luca Filippi, Vitali Petrov, siinä on viiden kärki tällä hetkellä. Mutta vähän aikaa joudutaan kyllä vielä odottamaan, siellä on Luca Di Grassi on ajamassa nyt sellaista kierrosta, että ollaan menossa vähän niin kuin sinne päin. Di Grassilla on tällä hetkellä kierrosaika olemassa, mutta se on niin huono, että sillä ei pääse mihinkään. Aika liukkaan näköistä on. Mutta niin, se oli kyllä Formula 1:ssäkin, että täällä on ehdottoman iso ongelma just toi, että renkaiden toimimaan saaminen ja oikein lämpötilan saaminen tuohon renkaan pintaan ja renkaan paineiden osuminen sitten samaan aikaan ajoitus siihen, niin se on ollut tosi hankalaa koko viikonlopun tai harjoitusten ajan kummassakin luokassa. No ja puoli tuntia on loppujen lopuksi aika lyhyt aika ja tosiaan tässä se riski koko ajan on olemassa, että siellä keltaiset liput jossain vaiheessa liehuvat ja silloin tietysti tuota kallisarvosta aikaa palaa hukkaan oikein ruppakaupalla. Sitten Di Grassi kärkeen 28.0, no niin, se on nyt sitten aika sinne, se on jo 20 kovempaa kuin Di Grassi ajoi vapaissa harjoituksissa. Ja Danny Kloss, Di Grassin tiimikaveri kakkosena, mutta 1,7 sekuntia hitaampana. Joo, Alberto Valerio, sitten Kobayashi, nyt menee Diego Nunes sitten kakkoseksi 80 Di Grassista. Di Grassi, Nunes, Kloss, Valerio, Kobayashi, Parente, Mortara, Perez. Ja missä on Petrov ja Grosjean? Grosjean on aloittamassa kierrosta ja Petrov on ajanut kanssa vasta hitaan kierroksen tällä hetkellä. Ja tässä nyt Grosjean nähdään. Oi, oi, ja osu, ja nyt varmaan. Nyt meni kyllä auto rikki tossa. No meni ihan. Niin.
No oli ihan erikoinen tapahtuma. Miten se toinen kaveri ajoi niin hitaasti siinä ihan linjalla? Grosani joutui vielä väistelemään siinä, että... Ja nythän siinä sitten käy sillä tavalla, että se keltainen lippu A tulee keltainen lippu ja B Grosanin aikaa, joten siinä Roman Grosan ajalla 1.41, 1.62 ei mahdu edes 107% säännön sisään. No, tosin mutta, niitä on katsottu tällaisten kuljettajien osalta, niin tietysti läpi. Aivan, sormia. Ja tämä tilanne nyt oli hyvin erikoinen muutenkin, että nyt kun nähtäisiin uudestaan tämä hidastettuna, mutta siinä oli ihan selkeästi toinen kaveri. En kyllä kerennyt näkemään, kuka se oli, mutta punainen lippu on tällä hetkellä. Ja silloin tietysti kello pysähtyy. Kello pysähtyy, joo. Eli kaikkea jää varikolle ja nyt siistitään rata. Nyt nähdään uudestaan tässä. Frank tässä, Pereira. Joo. Ja kattokaa, millaiseen paikkaan. Aivan niin kuin hidasti tosi paljon ja Grosani oli nopealla kierroksella hakee linjaa sieltä, mutta mies roikkuu vaan tossa ihan keskellä linjaa. Niin kuin näkyy, niin Grosani joutuu jo täällä näin leikkaamaan sisältä ja ehkä vähän liian. Vähän ehkä oli Grosanikin ahne siinä. No oli joo, mutta kyllä kyllä tos enemmän, niin kyllä mun mielestäni olisi ehdottomasti niin ton toisen kaveri eli Pereira, niin pitänyt vähän enemmän väistää. Ihan liian keskellä ajan. No niin, siitä tuli sitten vaikeusastetta Roman Grosanille oikein roppakaupalla. Nimittäin lähtöruutu on sitten huomenna ihan tasan joukon hänniltä. Ja se tarkoittaa kyllä sitä, että vaikea viikonloppu. Sieltä on vaikea nousta 8 parhaan joukkoon ja pisteille. Ja sitten jos ei sinne joukkoon pääse, niin sitten on sunnuntaina vielä vaikeampaa nousta 6 parhaan joukkoon. Kyllä se aika vaikealta tulee olemaan tämä viikonloppu taas Grosanille ja... Sanotaan, että helpottaa taas tilannetta hyvinkin paljon sitten Vitali Petroville, kuka oli kuitenkin harjoituksissa nopea aamulla ja varmaan nyt, kun pääsee ajamaan nopeita kierroksia, niin siellä voi olla äkkiä Petrovia ja Hulkenbergia taas ja ne menee kovasti karkuun, jos tässä kerää tämän viikonloppuna paljon pisteitä. Joo, sehän tässä on niin kuin raaka peli, että periaatteessa tämmöisellä radalla vielä, kun lähdet tuolta joukon hänniltä, niin siinä ei auta oikein mikään, että kyllä ihmeitä pitää tapahtua, jos sieltä pystyy nousemaan jonkun verran tietysti, mutta sinne 8 sakkiin on kuitenkin aikamoista tunkkua. Tässä on sitten Roman Grosanin tiimikumppani Vitali Petrov toisella Barva Adax-tiimin autolla ja tietää varmasti tilanteen. Nyt on niin kuin sanotaan helposti tarjottavia pisteitä, jos Petrov vaan pelaa taas oikein peli. Nimenomaan, ja tässä vaikka tiimikumppanit ovatkin kyseessä, niin GP2:ssa ei sellaista käsitettä tavallaan tunneta, koska molemmat kuitenkin ne ovat paikkansa rahalla tuolta tiimistä ostaneet, kuka sitten milläkin rahalla, Roman Grosanin paikka, ehkä Renaultin raha, ja niitä luultavimmin. Kuka milläkin sponsorituilla sen on ostanut, mutta ostettu paikka se on joka tapauksessa, ja näin ollen siellä ei ole tallipäälliköllä, ei ole hirveästi sananvaltaa tässä. Ja tässä nähdään nyt uusitana vielä sitten tämä tilanne. Niin kuin näkyy, niin... Kyllä mä sen ymmärrän ihan täysin kyllä tässä tilanteessa, kun siinä oli kuitenkin Grosanilla jo nopea kierros edessä ja hyvä sektori aika ensimmäiselle ja siitä oli niin kuin hakemassa hyvää kärkiaikaa, niin... Ei tossa niin kuin oikein... Tosta voi tulla vielä vähän sanomista, hei. Pereira voi saada pienen... Joo, ei siinä kuitenkaan varmuuden vuoksi ei kannata niin kuin ton lähempänä olla keskenään tässä kohtaa. Se on parempi ottaa vähän aikaa happea ja joo, pohtia tilannetta joo. Vähän uudessa valossa. Dicrassilla on siis kärkiaika 28.0 ja se on ihan hyvä aika. Ja nyt sieltä on ainakin yksi paha kilpakumppani poissa pelistä, joka ei ole enää taistelemassa Lukas Dicrassin kanssa paalupaikasta. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanottiin Lukas Dicrassista, niin ainoastaan 26 pistettä. Tiimi ei ole toiminut niin hyvin kuin olisi pitänyt tuossa alkukaudesta ja monta semmoista pettymyksen kisaa tietysti ollut, mutta kaveri on paljon nopeampi. Mutta nyt on tänä viikonloppuna on kyllä niin kuin mahdollisuudet kyllä korjata tilannetta aika paljonkin. Joo, nyt olisi Dicrassin paikka kyllä
ajaa voittoa ja nostaa itseään tuolla pistetaulukossa. Pikkuhiljaa alkaa rata olla siivottu. Täällähän ei perinteisesti nuo siivoustalkoot Unkarissa ihan järjettömän nopeat ole, että täällä on moneen kertaan nähty, että aika kauan kestää ennen kuin saadaan tuota rataa putsattua. Siinä Nico Hülkenberg vähän säädetään siipeä. Ja Hulkenberg, joka tällä hetkellä siis sarjaa johtaa, on toki menestynyt tuolla aiemmissakin sarjoissa hyvin. 21-vuotias saksalainen, voittanut nyt siis kaksi GP2-kilpailua, startannut kahdesti paalupaikalta, testannut jo Williamsin Formula 1:stä jo kaudella 2008 ja 2009, viime vuoden Formula 3:n eurosarjan mestari, 7 voittoa, 8 palkintopallipaikkaa, 6 paalua. Että aika vakuuttavaa jälkeä tuolla kolmosten eurosarjassa tehnyt, voittanut Formula 3:n Mastersin, joka sekin on kova kisa, kova suoritus, jonka voitti tänä vuonna Valtteri Bottas, eikö? Vai oliko se Masters vai miten se oikein meni tää Hollannin kisa, minkä Valtteri voitti? Joo, se muuten taitaa just olla niin, mutta se on vuosikaudet ollut arvostettu sarja, ja sitten Nico Hülkenberg ajoi myöskin Saksan joukkueessa tuota A1 GP:tä kaudella 2006. Otti silloin sen voittoa, 14 palkintopallia, 3 paalua. Voittanut myöskin Formula BMW ADAC:in, eli noin pikkubemareiden mestaruuden. Et kyllä toi Nico Hülkenbergin merittilista on jo tällä hetkellä sellainen, että jos ei sillä merittilistalla Formula 1 mennä, niin ei sitten millään. Niin, tai sitten ainakin manageri vielä. Siellä on Willi Weberi, nimittäin Mikael Schumacherin vanha manageri, hoitaa Nikon asioita ja hoitaa niitä varmasti aika vahvasti kyllä sinne Formula 1 suuntaan ja mahdollisimman äkkiä. Joo, kyllä. Mä näkisin, että Nico Hülkenberg... Ja nyt ollaan valmiina avaamaan rata uudestaan. 16.09, eli tasan 50 sekuntia, niin rata aukeaa. Siellä on melkoinen jono tällä hetkellä. Jokainen yrittää tehdä sen ajan saman tien. Ja taas ollaan sitten semmoisissa ruuhkaisissa tilanteissa monenkin kuskin osalta. 23.56 jäi kello. Joo, pakkohan se on kyllä mennä vaan sinne saman tien. Parikymmentä sekuntia. Siinä on Supernova. Luca Filippi pitäisi ehkä olla siinä kärkkymässä heti varikon portilla, ja tässä sitten Vitali Petrov. Aika pitkän aikaa nimittäin moottorit käy tuossa paikallaan, ja se tarkoittaa sitä, että lämpötilat nousee todella korkealle, vihreä. Siitä lähdetään liikkeelle Villan johdolla. Javier Villa, Karun Shandhok, Ocean Racing Technology, portugalilaistalli. Sekä Karun Shandhok että tiimikumppani Alvaro Parente jäivät tuolla vapaissa harjoituksissa molemmat radan varteen. Sitten joudutaan taas se muutama minuutti odottamaan ennen kuin saadaan ensimmäisiä aikoja tauluun. Ei siellä itse asiassa ole kuin Di Grassilla toistaiseksi semmoinen aika, millä jotain tekee. Noin muut ajat kyllä tuossa vielä muuttuvat moneen kertaan. Ja siinä Dave Pricein tiimin Frank Pereira. Siellä on toki vauhdin puolesta monta sellaista kuljettajaa, jotka voivat noista eturivin paikoista taistella. Paljon on ollut tällä kaudella myöskin pettymyksiä. Yksi suurista pettymyksistä on ehdottomasti ollut Kamui Kobayashi, japanilaiskuljettaja, joka voitti Aasian GP2-sarjan. Tuntui olevan ihan järjettömän hyvässä lyönnissä siellä, ja nyt sitten ei tässä Euroopan GP2-sarjassa ole saanut aikaiseksi
aikaiseksi juurikaan mitään, eli Kamui Kobayashilta kuitenkin odotettiin voittoja ja odotettiin vaikka ja mitä. Kauden kahdesta ensimmäisestä kisasta tuli yhteensä 3 pistettä, sen jälkeen on pelkkiä pyöreitä nollia, ennen kuin sitten tuolla Saksan Nürburgringillä sunnuntai-kilpailusta tuli 4 pistettä ja palkintopallipaikka, eli se oli kauden ensimmäinen ja toistaiseksi ainoa palkintopallipaikka Kamui Kobayashille, ja 7 pinnaa kasassa hän on sarjan 15. Mutta hyvänä päivänä vauhti riittää vaikka kuinka korkealle. Siinä ei ole kahta kysymystä. Ja siellä on paljon sellaisia nimiä. Alberto Valerio on ajanut 1 voiton tällä kaudella. Almano Parente on kuljettaja, joka on ajanut voittoon. Eduardo Mortara on voittanut. Kyllä siellä on näitä voittajanimiä kuitenkin paljon. Pastor Maldonado luonnollisesti aina. Karun Sandhok. Jotenkin vaan tuntuu, että Di Grassi voi tänä viikonloppuna olla se kaveri, joka on hyvässä iskussa. Ja siellä on semmoinen lista kuitenkin nimiä ja taustoja ja taustalla vahvoja voimia, että siellä ei välttämättä ensi vuonnakaan, jos puhutaan Formula 1-paikasta, niin ei monikaan näistä ihan parhaista kuskeista ole välttämättä ensimmäisenä listalla. Siellä voi olla hyvinkin Kamui Kobayashi, eli järkeksi ei ole mitenkään hirveän hyvin ajanut, okei, Aasian sarjan voitto, mutta se, että tässä sarjassa aivan surkee. Siellä on Toyota taustalla, siellä voidaan painaa johonkin paikkaan Kobayashia. Sitten on tietysti nämä Renaultin ohjelmissa ajavat kaverit. No tietysti, kyllä nyt täytyy muistaa, että Grosjean nyt tietysti on todella hyvä. Ja Di Grassi on ollut Renaultilla pitkän aikaa. Mikä tulee olemaan sitten tilanne tämän kauden jälkeen? Kyllä Di Grassillakin on semmoinen paikka, että nyt pitäisi niin pikkuhiljaa se nousu tehdä Formula 1, jos sitä tullaan tekemään tässä. Ja sitten on tietysti Karun Sandhok. Ainut intialainen täällä näin. Haluaako Force India käyttää Intian oman pojan palveluja ensi vuonna? Se voi olla yksi semmoinen mahdollisuus kyllä Sandhokille. No Vitali Petrov myöskin on kyllä jalka vahvasti mielestäni Formula 1 oven välissä. Ei pelkästään sen takia, että kotimaan Venäjä, hänestä tulisi ensimmäinen venäläinen Formula 1 kuljettaja. Vaan myöskin senkin takia, että tuo tiimi, jossa Petrov nyt jo toista kautta ajaa, vaikka se onkin nyt nimeltään Barva Adax, niin Campos-tiimihän se kuitenkin oikeasti on, ja Campos tulee ensi kaudella Formula 1. Ja mä uskon, että Vitalilla on aika hyvin toi taustat kunnossa tuolta Venäjän puolelta, että varmasti löytyy rahoitusta aika hyvin, ja tietysti vielä sekin siinä avittaa, että tulevaisuudessa mitä luultavimmin tullaan Venäjällä ajamaan Formula 1-kilpailut, että kyllä silloin vaaditaan se venäläinen kuskikin sinne. No venäläinen kuski huita se itse asiassa nyt tällä hetkellä kärkeen, nimittäin ajalla 1.27.933. Vitali Petrov ottaa kiinnityksen paikkaa, Lukas Di Grassi on kakkonen, Nico Hulkenberg kolmanneksi nopein, kun Villa heittää itsensä kakkoseksi 90 000 osaa Petrovista. Petrov, Villa, Di Grassi on kolmen kärki, sitten Hulkenberg 3.5 perässä, Davide Rigon, sitten on jo 60 ero. Mutta siinä taistellaan nyt tiukasti Petroville 27.933. Pienet on erot kyllä. Todella pienet erot. Villa on 900 takana ja nyt Di Grassi nostaa jälleen itsensä kärkeen ajalla 1.27.867. 66 000 on. Tiukkaa on. Villa kolmas. Davide Valsecki kiilaa nyt neljänneksi. Hulkenberg pudotetaan viidenneksi. Sitten Luca Filippi on kuudes. Rigon putoaa koko ajan on 7. Klos van der Garde, Nunes Razzia. Maldonado vasta 12 toistaiseksi. Karun Sandhok 13. Mortara 14. Eli siinä niitä kovia nimiä. Kamui Kobayashi on ihan siellä lista häntä päässä siellä 22. Tällä hetkellä 18 minuuttia on kuitenkin jäljellä. Ja siellä on ainakin yhdet uudet renkaat vielä kaikilla mahdollisuus heittää alle. Ja mitä luultavimmin tullaan kyllä heittämäänkin. Tuossa nimittäin kärjessä niin tiukkaa, aikaerot on niin pieniä, että jos siinä halutaan vähänkin parantaa aikaa, niin Vitali Petrovi tekee ihan järkevästi nopea kierros sisään. Ja nyt odotetaan sitten viimeisiä minuutteja ja laitetaan vielä varmasti toinen sarjan renkaita alle. Grosjean kävi siellä puntarilla. Ja sinne tuodaan Petrovin auto myöskin samantien välipunnitukseen. Gerd van der Garde tällä hetkellä 9. sekunti kärkeen matkaa.
26 kuljettajaa on viivalla ja tänä viikonloppuna kaikki ovat sellaisia nimiä, jotka ovat jo tällä kaudella ajaneet GP2:ssa, eli uusia nimiä tuolla listalla ei ole, mutta kun katsoo muutamia nimiä tuossa heti 10. sijan paikkeilla, siellä on 11. Luis Ratsia, ei periaatteessa vauhti ihan noin korkealle oikeasti riitä sitten, kun sieltä Mortarat, De Ambrosiot ja Parentet, Maldonadot ja Shandokit löytävät sen hyvän kierroksen. Niin... Mitähän on Andy Zuberi tekemässä tällä hetkellä? On nimittäin sijalla 24. Nyt nosti itsensä ylöspäin. Sijalle 7. Ja siellä käydään pientä neuvottelua siitä, että manageri Matthew Michel, eli sama kaveri, joka on myöskin Heikki Kovalaisen takana, eli on tuossa managerointitoimistossa, jossa hänen veljensä Bruno Michel on myöskin vahvasti mukana, ja sitten että GP2 kohtuullisen lähellä, nimittäin velipoika Bruno Michel on sitten puolestaan GP2-sarjan promoottori. Siinä on nyt vähän erilaiset näkemykset siitä, mutta mä oon kyllä enemmän Crosanin puolella kuin kenenkään muun tällä hetkellä tässä. Vaikka eipä se mitään auta. Se on aika jo ohi. Se on aika jo ohi. Ne on hyvin heikko. Sitä ei saa takaisin enää millään juonella. Tässä kuitenkin yhden kerran tällä kaudella on käynyt niin, että kuljettaja, joka ei ole mahtunut 107% sisään aikaa, jossa on jätetty kisasta ulkopuolelle, mutta hän oli myöskin oikeasti niin hidas, että ei mahtunut 107% sisään, josta se on tietysti hyvä perustelu se, Roman Crosania ehkä on vähän vaikea. Muutaman kerran on nähty kuitenkin vastaavanlaisia tilanteita, että kuljettaja, joka ei ole mahtunut tuon säännön sisälle, on kuitenkin päässyt sitten kisaan mukaan, eli en usko, että Crosanilla siltä osin on mitään ongelmaa. Frank Pereira ei tietysti myöskään mahdu tuonne 107%. Ja varsinkin kun ajatellaan tilannetta, että Crosani kuitenkin taistelee mestaruudesta, niin kyllähän se olisi melkoinen rankaisu, ettei miestä päästettäisi kisaa ollenkaan mukaan. Di Grassi Petron Villa, siinä on kolme kärki. Valsekki, Hulkenberg, Filippi, Zuber, Rodriguez. Andy Zuber nostanut itsensä 7. Zuber on sarjan 6. 20 pistettä on kasassa. Ja siellä on kärjestä kaikki muut sisällä, paitsi kolmantena oleva Villa on edelleenkin ajamassa kierrosaikaa, mutta ei paranna. Kaikki muut topkasista on sisällä. Ja näin tulee Villakin. Nyt sitten hetken aikaa odotellaan, 14 minuuttia on kellossa aikaa jäljellä. Kovajasi on taas edelleen aivan hukassa. 22. 1,8 sekuntia kärkeä perässä. Ja siellä on edelleenkin muutama muukin nimi. Shandhok, Mortara, De Ambrosio. Shandhok 17, Mortara 19. Ja Kobayashi 20 ja De Ambrosio 21. Et siltä akselilta kyllä ehdottomasti odotetaan pientä parannusta tähän. Muuten siellä ei oikeastaan mitään kauhean yllättäviä nimiä. Davide Valsekki on ihan hyvällä paikalla neljäntenä tällä hetkellä. Hulkenbergin edellä kuitenkin. Mutta nyt on selkeästi se hetki, kun kaikki tulevat sitten varikolle ja sitten odotellaan vähän aikaa ja lähdetään tuohon loppuun. Voisi tietysti olla, että joku lähtee sitten tuonne vähän tyhjemmällekin radalle. Ei siellä ole kuitenkaan 13 minuuttia kellossa aikaa. Ja täytyy muistaa, että GP2 on 26 autoa mukana, kun Formula 1 esimerkiksi 20. Ja silti näin lyhyellä radalla, kun puhutaan 4,3 kilometriä pitkästä radasta, niin 20 autoa saa jo ruuhkan, puhumattakaan 26. On joo, ja näillä on kyllä ihan erilaiset temmot monellakin kuskilla siitä. Ja tuossa näyttää vähän siltä, että Karun Shanhok olisi ollut ensimmäinen. Ollut varikolla 5 minuuttia 26 sekuntia ja mitä luultavimmin tuli nyt tulos, ainakin näytti siltä, että olisi ollut uudet renkaat jo tällä hetkellä alla. Shanhokilla mitä luultavimmin avaa tämän pelin sitten.
uudella sarjalla, kakkossarjalla renkaita. No ja paljon pitäisi parantaa, mutta kyydin pitäisikin riittää vähän parempaa kuin 17 tilaan. Mikael Herkki, 20. Ja myös Herkki tulee sieltä sisään. Nyt tosiaan, jos noita aikavertailuja tekee, Formula 1 mennään 21 ja rapiat ja tässä niin 22 ja 1 oli tänään. 22 ja 1. No, ja 27 tosiaan. Ja 8, että se on se. 6 sekuntia ja rapiat on siinä. Ja sitten jos katsotaan hitaimman Formula 1 ja nopeimman GP2 välistä eroa, niin se on sitten jo sellaista alle 5 sekunnin luokkaa. Mutta niinhän se taisi olla Monakossa, että tosin siinä oli ehkä vähän jotain ongelmaa hitaimmalla Formula 1, mutta nopein GP2 oli nopeampi kuin hitain Formula 1. Kyllä se vähän tietysti portaittain kannattaisi lähteä niitä nopeita kierroksia ajamaan, että saisi semmoisen kivan tyhjän kierroksen tuohon Luca Filippi. Onhan tässä kuitenkin 10 minuuttia ja rapiat vielä jäljellä. Siinä on Lucas di Grassi kärjestä lähti kanssa just tulos ja menee ajamaan toisen nopean kierroksen nyt sitten. Luca Filippi, jota tällä hetkellä seurataan, on kuudentena tuossa listalla, puoli sekuntia kärkeä perässä. Ja Luca Filippikin on jo pitkän linjan GP2-kuljettaja, on kuitenkin tällä kaudella vasta yhdeksäntenä sarjassa kerännyt 13 pistettä. Startteja kuitenkin 69 jo takana, yksi voitto, kaksi paalua on italialaisella 23-vuotiaalla Luca Filippillä. Mutta ei ole tällä kierroksella ainakaan parantamassa aikaansa. Grassi pääsee sitten liikkeelle tuolle omalle nopealle kierrokselleen. Sieltä alkaa pikkuhiljaa lähteä muutakin porukkaa radalle. Filippi ei paranna. Nyt on varmaan se nopea kierros edessä sitten Filipilläkin. Joo, kyllä se varmaan GP2:llakin kuitenkin. Kyllä se vaatii 1-2 kierrosta ennen kuin renkaat on aivan parhaimmillaan. Sitten ollaan seuraamassa Lucas di Grassia, miestä, jolla tällä hetkellä kiinnitys kauden kuudenteen palupaikkaan. Ja kiinnitys myöskin kahteen ylimääräiseen pisteeseen, jota palupaikasta tarjoillaan. Ja ne voivat olla tärkeitä pisteitä, siellä on kuitenkin vähän ruuhkaa edessä. Oh, aika pahasti. Ei kyllä katsota paljon peilejä, täytyy sanoa. Näillä kaverilla on paljon oppimista vielä näissä peilikatteluissa. Siitä huolimatta di Grassi on alittamassa tuota omaa kärkiaikaansa. Eli sen verran kovassa vedossa kuitenkin ne Lucas di Grassi, rassikuski on. Vitali Petrov on lähtenyt myöskin takaisin radalle. Rassi tulossa tuota keskisektoria, ykkössektori oli oma nopein keskisektorilla. Aika lähelle. Vähän jäänyt tuosta omasta kärkiajastaan, on 67 000 osan päässä siitä. Ei se paljon jäänyt. Ei. Hyvässä vauhdissa on di Grassi kuitenkin tasaisen hyvä kierros. Vain 84 000 osaa omaa nopeinta. Ja siellä on Vitali Petrovi lähtenyt nyt kakkospaikalta ulos varikolta.
Andy Tuber seitsemäntenä tällä hetkellä 60 kärkeä perässä. Tuber. 7 minuuttia on vielä jäljellä. Alvaro Parente. Parente 13. Parempaa pitäisi kyllä olla eväät. Parente tulee aika hyvin nyt. Mutta ei riitä. Ei pysty parantamaan. Pastor Maldonado on lähtenyt liikkeelle saman kamon. Kobayashi vasta 21. ja Maldonadokin 14. Sitten Petro. Petrovikin on vähän pahassa paikassa. Siinä on pari autoa aivan edessä. Ja tossa ei pysty tekemään muuta kuin jättämään vähän tilaa tai sitten tekemään just noin, eli ohittamaan siinä hitaamaan, mutta se melkein taitaa seuraavalle kierrokselle mennä se yritys. No niin, mitä luultavimmin se oli muutenkin. Petrovi nimittäin äsken, tämä oli vasta ensimmäinen kierros, että seuraava on sitten todellinen vetokierros. Siellä on nyt molemmat Artin autot. Art Grand Prixin autot vähän huonoissa asemissa. Hulkenberg 5. ja Maldonado tosiaan vasta 14. Eli sielläkin pitäisi eväitä kyllä vähän korkeammalle vielä olla, mutta onhan tässä vielä 5,5 minuuttia jäljellä ja ei siihen tarvita kuin se yksi nopea kierros, mutta kohta sitä tietysti pitää alkaa rakentelemaan sitä nopeaa kierrosta. Sitten Hulkenberg on alittamassa Di Grassin aikaa. Nyt Nico Hulkenberg on hyvässä vauhdissa. Mutta jää pahasti tuohon noin aika paljon lipsuun. Nyt menee leveäksi monessa paikassa. Toi ei välttämättä kyllä hyvältä näytä kellossa. Se oli hyvä rako, missä Lucas Di Grassi pääsi tuon oman kierroksensa ajamaan. Se on pitkälti näissä aika-ajoissa, kun lyhyestä ajasta on kysymys, niin pitkälti ollut kiinni myöskin siitä ajoituksesta, että minkälaiseen väliin tuota kierrosta pääsee sitten ajamaan. Ja Hulkenbergin keskisektori 34 ja 6, eli se meni siinä. Joo, Hulkenberg se hidasti tossa noin ja nyt sitten ajaa nämä viimeiset mutkat tästä ja lähtee uudelleen yrittämään. Vitali Petrovilla on siellä kierros kesken. Petroville keskisektori oli oma nopein. Ykkössektori. No ei sekään ihan kelvoton ollut. Koko ajan siellä vaan on joku aina edessä. Petrov saa siitä kierroksen valmiiksi, ei kuitenkaan paranna. Eturivin paikkaa kuitenkin ollaan puskemassa Vitali Petroville tässä kohtaa. Liukasta on Alvaro Parentellakin. Parente on 13. Oli kuitenkin parantamassa, mutta sitten tuo viimeinen lipsahdus maksaa sen, että sieltä ei ajan parannusta tule ja Parente 13 edelleenkin. Vitali Petrovilla myöskin pitkä ura jo GP2:ssakin. 59 starttia on takana. Viipurissa vuonna 1984 syntyneellä Vitali Petrovilla 3 voittoa. 8 kertaa on venäläiskuljettaja seissyt palkintopallilla. Ja kakkosruutu on paras lähtöruutu Petrovilla. Kokemusta kyllä ainakin löytyy ja löytyy tietysti aiemmistakin sarjoista. On ajanut kans vähän mitä tahansa, Formula 3 tonnisia, Formula Renaultteja. Le Mansin 24 tuntia ja et silleen kuitenkin 24-vuotiaaksi niin ihan hyvä kokemus ja siellä on tilanne. Di Grassi ja Parentea verrataan nyt. Tämä on ensimmäinen kerta kun GP2:ssa saadaan tätä tämmöistä päällekkäistä vertailukuvaa.
tässä ei voi sanoa, että polttoainekuormilla olisi hirveä ero. Kaikilla on kyllä periaatteessa ihan sama määrä polttoainetta tuolla. Joo, okay, se on enemmänkin ajotyyliä. Vähän erilaisilla ajotyyleillä pojat eilen. Vähän raffimpihan toi ajotyyli tässä GP2 on kuin tuolla Formula 1. Ei se ihan samanlaista hienostelua ole, vaan kyllä siinä ehkä vähän raaemmin vedetään. Digrassi ja Petrov, siinä on nyt tällä hetkellä eturivi, 66 000 on eroa, Villa kolmantena ja Davide Valsecki neljäntenä. Javier Villa myöskin jauhanut jo pitkän uran nuoresta iästään huolimatta GP2:ssa ja alkaa pikkuhiljaa löytää vauhtia. Takana 71 starttia jo, ikään vasta 21 vuotta, kolmesti on Javier Villa pystynyt juhlimaan voittoa, mutta nuo kaikki kolme voittoa ovat tulleet noista sunnuntain kisoista, jolloin Javier Villa on ollut hyvissä lähtöasemissa, on startannut paljon paikalta sunnuntain kisaan oltua lauantaina 8. Ja siinä nimenomaan Javier Villa. Ei siinä nyt oikein pääse tapahtumaan. Viimeinen 50 sekuntia pyörii kellossa ja sieltä ehtii Petrov ainakin aloittaa vielä yhden nopean kierroksen siitä linjan yli, mutta ei riitä kyyti. Nick Rassi. Petrov jäi todella hitaan kierroksen tuohon. Jäähdytteli renkaita ja nyt sitten on viimeinen paikka hyökätä. Haki sieltä sopimaa väliä myöskin ja näyttäisi olevankin aika hyvä väli. Ei ainakaan tässä kohtaa mitään tungosta tuolla edessä. Alvaro Parente tulee pois 13. Karun Shandhok 20. Kobayashi 21. tässä kohtaa. Ja Pastor Maldonadokin vasta 15. Nyt tulee Petrov kovaa. On alittamassa Di Grassin aikaa. On hakemassa uransa ensimmäistä paalupaikkaa GP2:sista. Vähän siihen vielä joutuu vääntämään. Di Grassi on siellä omalla kierroksellaan. Ei ole parantamassa. Petrov tietää, että tärkeä vähän kierros on nyt kyseessä. Pikkasen pääseekö puhtaasti ajamaan ton loppuun, mutta aika hyvin tuo kyllä tällä hetkellä. Tuo 12 000 osalla on menossa, mutta siinä Kobayashi on edessä. Niin on. Uhkaavasti kamui Kobayashi siinä edessä ja hidastaa Vitali Petrovin menoa. Kobayashi menee jo varikolle. Saa nähdä mitä riitti. Viimeisestä mutkasta vielä Vitali Petrov puristaa. Tässä ratkaistaan kauden 6. Paalupaikka ei riitä. Ei riitä Petroville. Hyvä yritys oli kuitenkin venäläiskuljettajalta, mutta jälleen ajoitus ehkä vähän pielessä. Pastor Maldonado nostaa itsensä viimeisellä kierroksella 7. Mutta Di Grassi tulee starttaamaan huomiseen Unkarin ensimmäiseen kilpailuun, joka on järjestyksessään kauden 11, tulee starttaamaan siihen paalupaikalta rinnallaan Vitali Petrov. Ja kyllä sinne jäi monta kovaa nimeä tuonne kympin porukan huonommalle puolelle. Siellä on Alberto Valerio 11, siis voittaja tältä kaudelta. Parente ajanut voittoon, on 14. Mortara voittanut, on 18. Shandhok on voittanut myöskin GP2-kisan, samoin tietysti kuin Kobayashi, sijat 20 ja 21, eli kovia nimiä jälleen tuolla taka-alalla, ja sehän tietää huomiselle päivälle tiukkaa vääntöä. Se on kuitenkin tälle tiimille hieno päivä. Dani Kloss, tiimin toinen kuljettaja, lähtee ruudusta 13, kun Lukas Di Grassi siis paalupaikalta, ja se on Di Grassin ensimmäinen paalupaikka myöskin hänelle, vaikka 5 voittoa onkin jo tullut, niin kertaakaan ei Di Grassi ole GP2-urallaan pystynyt paalupaikalta vielä starttaamaan, joten siinäkin mielessä hyvä ja historiallinen päivä.
Eikä tämä nyt Hulkenbergillekään missään nimessä ollut huono. Viides sija tuossa aikaa, jossa niin siitä on vielä hyvät mahdollisuudet ajaa hyviä kisoja. Mutta Dick Russellilla on kyllä niinku hyvät mahdollisuudet ja Petrovilla kyllä tämän viikonlopun aikana nostaa pistetilannetta aika paljonkin. Espanjalainen Racing Engineering-talli, joka on ollut myöskin GP2:ssa alusta lähtien mukana. Se talli starttaa Lucas Di Grassin toimesta huomenna paalupaikalta. Petroin pitäisi päästä heti kyllä haastamaan. Hyvässä vauhdissa ainakin Petrov oli. Tässä siis kunniataulukko. Di Grassi, Petrov eturivissä. Toisen rivin muodostavat Javier Villa, Davide Valsecki. Sitten kolmannessa rivissä Nico Hulkenberg ja Luca Filippi. Neljännessä rivissä Pastor Maldonado ja Andy Schuber. Viides rivi Davide Rigón, Roldan Rodríguez. Kuudes rivi Alberto Valerio, Diego Nunes. Seitsemännessä rivissä Dani Kloss ja Alvaro Parente. Kahdeksas rivi Sergio Perez ja Kiedo van der Garde. Yhdeksännessä rivissä ovat sitten Luis Razzia ja Eduardo Mortara. Ja sitten tulevat siellä 19 Mikael Herke. 20. on Karun Shandhok. 21. Kamui Kobayashi. 22. Nelson Panciatisi. 23. Jerome de Ambrosio. Suuri pettymys tänään. 24. Ricardo Teixeira. Ja sitten ilman tulosta, koska he jäävät 107% säännön ulkopuolelle. Frank Pereira ja Roman Grosjean, jotka kolaroivat tuossa alkuvaiheessa. Mutta uskoisin, että molemmat ovat huomenna viivalla, kun huomisen päivän päätteeksi ajetaan GP2:n kauden 11 startti. Näin on päivä paketissa täältä Unkarin Hungaroringiltä. Muistetaan, että illan F1 Extrassa sitten ne suomalaistunnelmia tämän päivän osalta. Nyt ei muuta kuin kiitoksia seurasta. Oikein mukavaa perjantai-illan jatkoa teille kaikille. Huomenna tavataan Suomen aikaa puolilta päivin ja silloin kolmannet ja viimeiset Formula 1:n vapaat harjoitukset.